Tervetuloa aika yllättävälle reissulle New Yorkiin. Lähdettiin tänne Sonjan kanssa noin viikon varoitusajalle, kun meille selvisi, että Sonjan yhdellä tutulla olisi täällä asunto meille vapaana, jota me voidaan käyttää. Siinä ei hirveästi mietitty, vaan heti pistettiin ESTA-hakemukset menemään ja lähdettiin kohti New Yorkia, kun sopivasti Sonjallakin oli lomaa. Täällä nyt ollaan. Me ollaan pitkään puhuttu, että tänne olisi kiva tulla joskus yhdessä ihmettelemään. Mielettömän siisti olla täällä taas pitkästä aikaa. Mun edelliset reissut on ollut aika semmosia nopeita ja on ollut tosi paljon kaikkea ohjelmaa, niin nyt pääsee ihan silleen omin päin menemään täällä. Tällä hetkellä on lauantai-päivä. Meidän ensimmäinen yö jo täällä takana. Eilen kun tultiin, niin oli aika myöhä. Käytiin vaan nopeasti Shake Shackista hakemassa burgerit ja sitten mentiinkin kämpille nukkumaan. Shake Shack oli ihan ok. Muistelin, että se olisi ollut vähän parempaa, mutta kyllä se maistui siinä noin 8 tunnin reissaamisen jälkeen. Mutta nyt lähdetään Central Parkiin vähän seikkailemaan. Ensimmäiset kikkailut jo metroasemalla takana. Yritettiin mennä B-metroon, mutta se ei mennytkään tälleen viikonloppuna. Ja tuolla odotettiin aivan iloisesti joku varmaan 15 minuuttia. Ja sitten vasta huomattiin, että niin, eihän se mene edes. Mennäänkin takaisin samaan metroon, mistä just tultiin. Nyt ollaan Central Parkissa. Ollaan täällä koira bongailemassa. Meille kerrottiin, että koirat saa olla täällä ihan lain mukaan vapaana johonkin tiettyyn kellonaikaan saakka. Paljon täällä noita koiria näkyykin. Ei pysty itse kuvittelemaan, että jossain tuolla Helsingin keskustassa vaikka puistossa vetäisi koira ihan vaan tolleen vapaana. Paljon täällä on kyllä ihmisiä ja itse asiassa täällä on nyt ihanan näköistä, kun nuo puut kukkii. Onkohan noin nyt sitten jotain kirsikkapuita tai jotain vastaavia. Tänne saa kyllä helposti kulumaan ihan koko päivänkin. Tää on oikeesti aivan valtavan kokoinen. Voi mikä aussiepentu, voi voi. On tää kyllä todella kaunis paikka. Ja ihana ilma täällä. Täällä oli eilen ollut 30 astetta, kun me tänne tultiin, mutta nyt on aika tämmönen sopiva 20 astetta tällä hetkellä. Ihan 5/5. Mitäs sä kuva? Are you a photographer? Hello, I'm a street photographer. May I take a few pictures of you? No, kohotanne. Onneksi kyllä Sonjallakin on oma kamera mukana ja se kans tykkää ottaa kuvia, koska tää ei oo nyt semmoista, että mä vaan meen tuolla ja Sonja joutuu odottelemaan, kun mä kuvaan. No ehkä vähän joudut odottelemaan, mutta kyllä Sonjakin tänne on nyt omia kuvaussysteemejä suunnitellut huomiselle. Se oli jonkun mallin oikein buukannut. Ja mallilla tarkoitankin Border Collie. Sonjalla on kunnon koira insta matskut täältä tulossa. Ai että. Vielä viimeiset kuvat sieltä äkkiin talteen vielä puhelimella. Noita puita ollaan tässä nyt kuvattu ainakin 4 kameralla. Kyllä nyt kelpaa. Tämäkin mä just ihmettelen, kun noi ei silleen kato noitten koirien perään, että ne vaan menee tuolla kävelee ja kyllä ne sieltä sitten joskus tulee perässä. Hyvin on näköjään koulutettu, kun seuraa omistajansa oikein valppaasti. Hyvin ne on tässä nyt käyttäytynyt, ettei noi niinku oikein kukaan näistä koirista silleen reagoi toisiinsa, että ne on jotenkin tottunut tähän, että täällä näitä kavereita vaan vilisee ympäriinsä. Täällä on jo aika hyvä lenkki tullut vedettyä Central Parkissa. Meitsin taustalla on nyt tää aivan valtava järvi keskellä tätä Central Parkia. Tää on kyllä ihan mielettömän kokoinen. Näitä lenkkeilijöitä täällä on kyllä todella paljon liikenteessä. Mutta en kyllä yhtään ihmettele, tää on tosi hieno paikka lähteä pienelle juoksulenkille. Ja tuolla itse asiassa on paljon semmosia niin kuin teitä merkattu pelkästään juoksemiselle. Ja sit siellä on myöskin noita bike lanesseja, eli voi pyöräillä siellä myöskin. Hyvin on tässä nyt joku 6000 askelta tullut itsellekin jo tälle päivälle. Kyllä tuota metroa kannattaa hyödyntää. Tääkin aika äkkiseltään näytti, että no toi Central Park on tossa ihan lähellä, mutta muutamankin korttelin metroajelut on ihan vörtti sitten päivän päätteeksi, kun tässä tulee kuitenkin käveltyä ihan sikana.
pikku Starbucks-breikki tähän väliin. Täällä ei oikein lämmintä kahvia edes viitti juua, kun on niin lämmin keli. Ja mä otin nyt tämmösen kunnon vanilla ja jonkun late, ihan sairaan hyvä. Joku tämmönen pikku pekonileipäinen myöskin tähän väliin. Siis ihan oikeesti mä en suostu uskomaan, että noin isoja eläimiä on olemassa. Siis sinivalas. Toi on niin valtavan kokoinen, ettei mitään järkeä. Löydettiin tiemme nyt tänne luonnontieteelliseen museoon. Tää näyttää kyllä aivan upealta. Tuntuu olevan paljon nähtävää ja me innostuttiin siitä, että täällä nyt tällä hetkellä on tommonen vähän niin kuin avaruusnäyttely myöskin meneillään. Me varattiin myöskin tommoseen planetaarionäytökseen liput. Hetki tässä ehditään ennen sitä nyt ihmettelemään näitä näyttelyitä täällä ja kohta mennään katsomaan myöskin se video. Tää on ihan hullu mesta. Nyt löytyy tommonen kunnon seinä täynnä kaikkea jotain ihmeotuksia ja olioita. Todella näyttävän näköisiä nämä kaikki esille panot täällä. Tänne kannattaa ehdottomasti tulla joskus käymään, jos olette New Yorkissa. No niin, mikä sieltä löytyy? Siellä on kapibara. Niin, voitko laulaa? En voi laulaa, mutta siellä on kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Mä en suostu uskomaan, että tommosia on olemassa. Hyi hemmetti, minkä näköinen. Apua. Aivan valtava rapunen. Okay, mä oon aivan häkeltynyt tästä näyttelystä. Tää on niin upea. Täällä vois viettää vaikka koko päivän. Nää on niin upeita nää niin sanotut näyteikkunat. Tosi yksityiskohtaisia nää esillepanot täällä. Käytiin tossa just planetaariossa semmosessa avaruusleffassa. Pikku breikki siinä leffan parissa teki kyllä ihan hyvää. Ja nyt täällä on vielä itse asiassa aika paljonkin nähtävää meillä vielä jäljellä. Tää luonnontieteellinen museo on kyllä semmonen, mitä ihan parissa tunnissa välttämättä käydäkään läpi. Et tänne kyllä ehdottomasti kannattaa varata aikaa. Ja kiva, kun meillä ei nyt mihinkään kiire, niin voidaan täällä rauhassa ihmetellä näitä näyttelyitä, koska tää on kyllä todella siistejä. Nyt löytyy tämmönen kunnon kivi- ja mineraalinäyttely. Täällä on kyllä varmaan ihan jokainen erilainen mineraali, mitä on olemassa. On nää kyllä kauniin näköisiä. Näistä tulee vaan mieleen se Breaking Badin kohtaus, missä Hank on silleen, että they're not rocks, Marie, they're minerals. Tänne täällä on vaikka miten hienoja sellaisia kiviä. Onks hienoja kiviä? Joo. Sopivasti meni joku 2-3 tuntia tuolla museossa ja nyt alkaa jo vähän nälkä tulemaan. Joskus mä haluaisin olla niin rohkea, että ostaisin jostain tommosesta pienestä katukojusta ruokaa, mutta Sonja täällä ihan bakteerikammosena. Niin oo bakteerikammonen, no, vähän bakteerirealistinen, joten se ei anna mun ottaa tuolta nyt jotain hodaria. Vähän tässä arvottiin semmosen kunnon newyorkkilaisen pizzan ja sitten takojen väliltä. Ja takot voitti nyt tällä kertaa. Siinä vieressä on myöskin ihan mahtavan näköinen semmoinen keksipaikka, josta saa semmoisia niin kuin näin paksuja keksejä. Joten se myi meidät nyt lähtemään takoille ja sitten jälkiruoksi vähän keksiä. Ai että miten ihanaa takoo lavua pettysissä. Ne oli aivan ihania semmoista kunnon meksikolaistyyliset maissit. Siinä oli ihanaa jotain semmoista rouhetta päällä ja jossain kunnon voissa paistettua, niin ihan 5/5. Ja nyt pitäisi vielä kunnon hampurilaisen kokoiset keksit vetää naamari. Nyt vähän jännittää, millaiset ne on. Otetaanko puoliksi sellaiset? Ei, monta omaa. Ai monta omaa. Jossain luki netissä, että ihan hyvin voi jakaa yhden. Kumpaas maistetaan aika. Herran jestas, tää on iso tää keksi. Tää on tämmönen kunnon hamppari oikeesti. Mä otan tästä kunnon haukuma. Oi, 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 oi. Ihan tommoset pehmeät kotki tää on. Tää on niinku vähän rapee tästä pinnasta ja ihan tommoset pehmeitä ja sulaa tommoset suklaata tuolla sisällä. Kunnon hyvä! Tervetuloa toisen nykipäivän
pariin. Tossa just syötiin aamupalaa. Kävin semmosessa Issa Bagel-mestassa. Kauhea jono ja oli kyllä todella paljon erilaisia bageleita siellä tarjottavana ja pystyi itse kustemoimaan niin kuin miljoonalla eri tavalla. Oli kyllä aika tuhdit setit. Tuo oli ehdottomasti semmonen, mitä täällä New Yorkissa pitää tehdä, syödä aamupalaksi bageliä. Tänään meillä onkin varmaan semmonen shoppailupäivä luvassa. Ainakin ollaan nyt muutamat liikkeet katsottu valmiiksi ja olisi hauska käydä vähän ostoksilla. Katsotaan mitä tänään keksitään. Kaikki eri liikkeet täällä on jo ihan elämyksiä sinänsä jo. Ne on tosi hienon näköisiä. Tuli käytyä Vanssin liikkeessä, josta löytyi ihan mahtava semmonen kustomointipalvelu. Siellä olisi voinut oman kuvan laittaa ja printata siihen kenkään. Eli semmoset custom Vanssit olisi pystynyt sieltä tilaamaan. Mä vähän kokeilin jollain meidän koirien kuvilla sitä palvelua ja vaikutti tosi hauskalta. En tiedä kuinka nopeasti ne olisi sieltä myymälästä saanut. Mut siellä oli muutama sellainen custom kenkä näytillä ja oli jotenkin tosi hauska idea, kun joku oli sen koiransa printannut siihen Vanssin kenkään, niin vähän teki itsekin mieli hankkia sellainen. Sitten lähti ihan lapasesta myöskin NBA Storessa. Ostin semmoisen Los Angeles paidan ja myöskin takin. Nuo tommoset korisaiheiset vaatteet on tosi kivan näköisiä ja en ajatellut, että tuommoisen hommaisin täältä, mutta siellä myymälässä meni ihan sekaisin ja siellä oli kyllä tosi monen eri joukkueen noita T-paitoja myynnissä. Suomessa harvemmin tulee itse käytyä vaatekaupoilla ja tuommoisia on kyllä kiva ostaa täältä ulkomailta, kun täällä on niin paljon parempi valikoima ja ylipäätään on nyt tehnyt paljon tosi hyviä löytöjä. Tällä hetkellä hengailen täällä Central Parkissa. Täällä on jotenkin hauska meininki. Jengi viettää täällä piknikkiä ja joku tyyppi ajaa tuolla vaan polkupyörällä, jonka takana on järjetön boombox ja joku tuli jotain urheiluvälineitäkin tuonut tänne ja tosi paljon täällä on myöskin valokuvaajia liikenteessä, enkä yhtään ihmettele. Itsekin voisin itse asiassa mun kertakäyttökameran tässä nyt repiä auki ja täältä pitää parit kuvat ottaa talteen. Kyllä tää Five Guys mun mielestä vie Shake Shackin ihan mennyn tulle. Tää on vaan niin hyvä tää bursa. Tää on niin mehevä. Olisiko pitänyt milkshakein sekaan lisätä pekonin palasia? Se olisi nimittäin onnistunut. Itse laitoin tänne nytten mansikkaa, salted karamelia ja oreo keksejä. On kyllä tosi hyvä. Joka ikisen New York-reissun pakollinen stoppi tehty. Nimittäin B&H Photo, jokaisen kameraharrastajan mekka. Toi on kyllä tosi siisti tuo myymälä ja paljon sieltä löytyy kaikkea kivaa hypisteltävää. Ja itse ostin tuolta nytten akun ja uuden lippiksen. Kyllä nyt kelpaa.